Mä luettelen mielessä, missä järjestyksessä meidän kaupassa on vihannekset. Tomaatti, kurkku, salaatti ja sit kaikki juurekset. Mä oon päässyt ne juurekset melkein loppuun, kun se kaapin oven reuna osuu oikein ilkeästi. Mä muistan taas, missä mä oon, ja mun on pakko alkaa ne vihannekset alusta. Kaikkein tärkeintä on kuitenkin, etten mä huuda ääneen, vaikka sattuu. Simo ei saa herätä.